Eikö se jo riitä? Mikä? Sun vuoro. Ullaako sä mietit? Olisithan sä tosiaan voinut keksiä vähän romanttisemman lähestymistavan kuin sauva kävely. Mun romantiikka oli lenkin jälkeen vähän liiankin kanssa. Siis mitä? Johtiks teidän lenkkipolku makuuhuoneeseen vai? No ei me ehditty sinne saa. Seppo, kyllä sä oot melkoinen sonni. Olis saanut jäädä tekemättä koko juttu. Minkä ihmeen takia? Eikö se ole mukava pitkästä aikaa päästä vähän... Oli tarkoitus jutella Ullan kanssa asiallisesti. Ja miten sitten nyt tommoseen päädyttiin? Ehditte vielä juttelemaan. No nyt Ulla tietysti käsittää, että kaikki on anteeksi annettu 1, 2 noin vaan. No eiks näin muka asia ole? No ei se nyt niin helposti käy. No, onko sulla tärkeätäkin menoa? Ei, kuinka niin? No, Ulla vaan vannotti mua olemaan myöhästymättä, että sä pääset lähtemään. Aha, Ulla on taas vähän järjestelyasioita. Terve. No, joko sä oot käynyt maistelemassa niitä lihapullia? Blim. Ja otitko päälle vielä oikein nokkaunet? Mä oon vasta lähdössä. Ulla vannotti kuule Kasperia tulemaan ajoissa, että mä ehdin kotiin. Silloin taas mielessä jotain. Mitä vasta mielestä siinä mukaan? No etkö sä nyt tajua? Kohta mä taas tanssin Ullan pillin mukaan kuin sätkynukke. No mitä sulla jotain herkkuateriaa vastaa? No kysymys on periaatteesta. Tätä miestä on jo ihan tarpeeksi kauan viety kuin pässiä narusta.